No niin, tervetuloa kaikille katsojille Nordnetin osakesäästötili Extran pariin. Meillä on nyt kaksi lähes keski-ikäistä miestä täällä studiossa. Toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi sijoitustiedon osakas, pokeriammattilainen ja erityisesti yksityissijoittaja Aki Pyysing. Tervetuloa. Kiitos. Tähän alkuun on hyvä sanoa, meillä on nimittäin Akin kanssa aika kova itseluottamus, niin puhutaan suoraan, mutta näistä ei mitään suosituksia tai neuvoja kannata ottaa, vaan pikemminkin kahta kriittisemmin kuunnella ja katsella, että mitä me täällä höpistään. Nyt meillä on mahdollisuus myös nähdä, että mitä osakkeita Aki Pyysing valitsisi osakesäästötili salkkuunsa heti niin kuin avausportfoliona. Ja tämä on niin kuin maailman ensi ilta, joka nyt paljastetaan kaikille katsojille. Tämä tarkkaan ottaen ei ihan ehkä ole se, mitä minä oikeasti valitsin, koska oikeasti valitsin varmaan vain yhden osakkeen, mutta oli pakko laittaa kahdeksi. Joo, sen verran meillä oli itsesuojeluvaisto, että me ei niin kuin yhdellä hevosella lähdetty videoimaan. Mutta täältä se nyt näyttää. Oikeastaan ensimmäinen kysymys Akille, että onko tämä lista tehty sillä idealla, mistä kauppalehti ei uutisoi. Eli täällä on Nordea pois lukien niin varsin pieniä, vähävaihtoisia, vähemmän kenties niin kuin laajan yleisön tuntemia firmoja. Niin pystytkö yhtään metodiikkaa avaamaan, että onko näissä jotain systemaattisuutta, että miten yhtiöt liittyvät toisiinsa vai onko ne kaikki tullut yksittäisten hyvien ideoiden pohjalta? Kaikki on tullut yksittäisten hyvien tai ei niin hyvien ideoiden pohjalta. Ja se on itse asiassa, nämä kaikki on mun omassa salkusta, että kun mä rupesin tätä pohtimaan, niin mä katsoin, että mitä mulla on salkussa ja poistin ulkomaalaiset, koska en niin kuin ruotsalaisista lähtee 25% ennakonpidätys, kun se muuten pääsisi 15, niin en näe oikein, jos tämä verotustilanne ei tästä muutu, niin näe syytä laittaa ruotsalaisia osakkeita sinne, eli että nämä on mun salkusta poimittu sellaisia, mistä olen paljon sijoitustietoa kirjoitellutkin ja kyllä. Silleen, että tämä on ihan silleen yleistä tietoa, että näitä osakkeita mulla onkin. Joo. Jos niin kuin firma kerralla lähdetään käymään läpi, niin Citycon, siitä on kaikilla tiedossa, että on kiinteistösijoitusyhtiö. Se on myös tiedossa pitkäjänteisen fundamenttisijoittajan silmin, että siellä on suuri tase, mutta taseeseen nähden varsin maltillinen liikevaihto, eli vuokratoiminnassa pystyvät tekemään kovan katteen, mutta sitten pääoman kiertonopeus taseessa sitten ehkä rajoittaa sitä koko pääoman tuottoa ja sitten pitkän aikavälin arvonluontia. Niin onko sulla joku lyhyt näkemys Cityconiin vai onko tämä sitten semmoinen niin kuin pitkäjänteinen omistus, joka loisi pitkään ja varmasti niin tuottoa? No, mulla kaikki omistukset on, niin kun ne on, niiden täytyy niin kun ostaa se olemassaolon oikeutuksessa joka päivä. Eli että jos maailma muuttuu, niin rivi poistuu hyvinkin nopeasti. Että lähestulkoon kaikki nämä on sellaisia, että ne voisi päivässä tarvittaessa realisoida. Mutta Citykonissa itsessään on siis ajatus on siinä, että se valuaatio on niin halpa, että se niin kun mun nähdäkseni niin kun tällaisen 8% tuottovaateen täyttää näillä hinnoilla ihan sen takia, että se valuaatio on niin halpa sen takia, että kun siinä lukee kauppakeskus ja kaikki tietää, että verkkokauppa syö kauppakeskuksia. Ja. Mutta taas niin kuin tämä Citykonin porukka niin on erittäin ammattitaitoinen kauppakeskuksen pyörittäjä, joka ei jää makaamaan niin kuin kuolevan kauppakeskuksen päällä, vaan tyrkkää sen seuraavalle onnelliselle omistajalle tarvittaessa. Tätä nämä on tehnyt, että ja sitten lisäksi kun osake niin kuin jonkun verran myöskin niin kuin liikkuu, että kun tämä nyt ei tässä, niin kuin siis, jos lähtee niin kuin kiinteistösijoitusyhtiöstä hakemaan jotain tuplia, niin sitten on vähän silleen hassu lähtökohta, että ottaako se niin kuin treidaa sen 20-25% alle navin, yleensä sitten välillä käy vähän lähempänä navia ja välillä vähän alempana, joten siinä on niin kuin silleen, kun kuitenkin päivittäin katson, niin en tee mitenkään päivittäin kauppaa, joo. Mutta että yleensä sitten, että jos se painuu jostain syystä, joka nämä osakekurssit, mitä mystisimmistä siirrystä syystä laskee, niin sitten mä otan vähän lisää ja sitten taas jos se menee ylöspäin, niin sitten mä alan keventelee. Toki sitten, että jos se sitten esimerkiksi perusteeksi, miten maailma muuttuisi, että miten Citykonin rivi häviäisi, niin jos nyt se kurssi nousisi vaikka nyt, kun se on jotain 9-30 huitteella, niin jos se nyt nousisi 12, niin ei mulla olisi yhtään Citykonia.
Joo, eli tässä ikään kuin yhdistyy numeroanalyysi siitä, että yhtiö on huokea nykyomaisuutensa nähden, mutta toisaalta siellä on myös laadullisella puolella osaavia kavereita, osaava johto, kenties osaava omistaja, joka sitten pystyy kehittämään sitä nykyomaisuutta ja kenties vapauttamaan sen arvostuksen markkinahintaan. Nimenomaan näin, että siinä on osaava omistaja, joka omistaa itse tätä liki 50%. Ja liki 30, että niillä on se lunastustarjous on siinä hyvin lähellä, mutta sen lunastustarjouksen varaan mä en ole yhtään sitä laskenut. Tämä on vain niin siis silleen, että kun mä oon jo 52, niin mä pelaan puolustuspeliä, että tässä niin näen sen seistin, että mun ei tarvitse silleen, niin kuin, että ei tällaiset kauppasodat ihan hirveästi sitten niitä kauppakeskuksia välittömästi kuitenkaan tyhjennä, että ja sitten tässä on lisäksi, kun se osake liikkuu, niin siinä on mahdollisuus tehdä sellaisia pieniä välitilejä aika pienelläkin marginaalilla, että se kaikki sitten niin kuin ikään kuin laskee tavallaan keskihankintahintaa, että, tai kaikki on kotiin päin. Ja tämä on just sellainen, se Citycon on sen tyyppinen osake, että kun mä voin sitten siinä kuitenkin sitten, että jos se niin kuin on erittäin epätodennäköistä, että se karkaa kokonaan käsistä, että muuta lähtee kaikki laput ja sitten tulee niin kuin hirveä nousu, koska se on kiinteistösijoitusyhtiö. Mutta sama sitten, että toisaalta fundamentit sitten, niin kuin, että jos se toisaalta laskee johonkin, niin mä voin sitten jäädä istua sen päälle vaikka vuosikausiksi, kun siinä nimenomaan siellä on omistaja takana, joka varmasti tekee toimenpiteitä ja varmasti tietää kauppakeskusten pyörittämistä enemmän kuin mitä me, ettei tullut mieleen omaa kauppakeskusta hommata. Eli sä oot ikään kuin palkannut varainhoitajan tuossa. Kyllä. Hyvä. Mainitsit sivulauseessa tämän yritysostokortin, johon et koko keissiä tai osaakaan siitä Citykonin tapauksessa perusta, mutta mites yleisemmin, miten sä lähestyt niin kuin skriinaamisen mielessä potentiaalisia yritysostokohteita? Pystyykö sijoittaja joitain tunnusmerkkejä tarkastelemalla arvioimaan, että mitkä olisi seuraavia lähtiöitä. Tätä kuvattaessa niin tässä on tullut viikon sisään 3 yritysostotarjousta Helsingin pörssin firmoista. Niin mitäs tavallaan niin yritysostostrategialla sijoittavalle, niin mitä hänen kannattaa seurata? No kai sen kannattaa, se on itse asiassa se on monimutkaisempi tieteenlaji, tai ei tieteen, vaan taiteenlaji. Mutta täytyy ensinnäkin katsoa, että onko alalla toisia toimijoita, jotka voi sen ostaa. Että se sopii, jos se sopii hyvin jonkun toisen ison paletti, jolla on rahaa, niin yleensä sitten jossain vaiheessa ostetaankin, jos se on mainostamasi laatuyhtiö, niin näin käy lähestulkoon vääjäämättä. Kyllä. Ja toinen sitten, että jos se on sellainen, nimenomaan, että jos se on sellainen yhtiö, missä pääomasijoittajat ovat kiinnostuneita, koska ne yleensä on sitten aika usein kiinnostuneita kaikki siitä samasta toimialasta just yhtä aikaa, niin sittenkin, jos se valuaatio pysyy alhaisena, niin kyllä sen sitten joku pääomasijoittaja nappaa, mutta se on silleen, että siinä sitten niin kuin toimiala ja markkinatilanne ja sen pohtiminen, niin se ei kyllä sitten ihan silleen vielä vuosikertomuksista selviä, että se vaatii niin kuin jonkun verran muutakin jalkatyötä. Kyllä, eli tavallaan Citykonissa keissi olisi se, että sen yhtiön aliarvostuksen realisoi johto ja nykyinen omistaja, mutta joissain muissa se voi olla private equity, joka sitten poistaa se aliarvostuksen tarjouksen. Kyllä, mä en usko siis, että Citykonissa niin kuin se aliarvostus, että jos pääomistaja ostaa sen, niin se ostaa sen markkinahintaa ilman käytännön preemiota. Mitään preemiota. Että se, siis, mutta toki on se niin kuin siis silleen optio, ei se nyt siis alle, on siinä niin joku varmaankin olisi joku pieni preemio, mutta se ei nyt sillä se on muitakin hankintoja pääomistajalla, just että en niin kuin siihen ole laskenut tässä yhtään, että oikeastaan niin kuin mieluummin toivoisin, että se ei edes yrittäisi näissä hinnoissa myydä itse. Sitä, että se ei lähtisi sieltä pois, koska tämä on siis silleen ihan kiva lappu askarella tuolla näillä, että toki mulle sopisi se, että se ostaisi sen 12, mutta tämä ei tapahdu. Joo. No mites sitten puhuttiin nykyomaisuuteen nähden huokeasta hinnoittelusta Citykonissa? Nordea on myös alle nykyisen kirja-arvonsa. Miten olet sitä päätynyt omistamaan? Ostamalla ensin vähän kalliimmalla ja sitten harrastamalla average downia. Ihan noin se onkin siis tuttu silleen, meille monelle. Tosiaan on mulla ollut sitä Nordea monissa vaiheissa, että se on, nämä pankkiosakkeetkin on liikkuneet aika ahkerasti. Ja kyllä minä näen siis sen, että siinä on kuitenkin niin kuin se
arvokkainta on niinku tavallaan se asiakaskanta, joka on niinku siis silleen kuitenkin melko nihkeästi liikkuva. Et mekin on ollut monta kertaa mökötellyt Nordea jostain hommista, mutta en ole mihinkään vaihtanut. Mullakin on 5 kertaa konttori vaihtunut 5 vuoden aikana, mutta edelleen on myös heillä asiakkaina. Ja että kyllä ne myöskin yrittää sitä parhaansa mukaan sitä arvoa luoda. Ja kuitenkin nyt sitten, niin kuin, että sanotaan näin, että kun se on kirja-arvon alle, jos ne nyt tällä hetkellä tekee 8% Opolle, jos ne pääsis tavoitteeseensa 10%, minkä nyt julkaistiin tässä vaiheessa, kun tämä odotettu osingonleikkaus tuli, niin silloinhan tämä olisi ihan suorastaan niin kuin naurettava halpa. Et sama juttu mun mielestä näissä juurikin. Nyt ollaan niin kuin siis silleen just siinä sellaisessa spotissa, missä mulla on tällainen osake, jota holdaan ihan mielelläni. Ja sitten voi tehdä pientä kivaa treidiä, koska se liikkuu noin raskaaksi osakkeeksi ihan käsittämättömän paljonkin. Myöskin ilman, että varsinaisesti maailma muuttuu yhtään mihinkään. Joo. Että sitten toki siis niin kuin, sitten jos käy niin, että tällä pankkibisneksellä ei pysty sitten tekemään mitään rahaa, että niiden oman pääoman tuotto sitten vain entisestään laskee, niin tokihan sitten tämä on huono betsi, mutta siitä mun ainakin varma, että kyllä siellä käännetään kaikki kivet ja kannot, ettei näin tehtäisi. Että kyllä mulla nousi tässä kuussa tilimaksut siellä Nordeassa ihan hyvin, että siinä voi niitä harmitellessa voi todeta, että no, tulehan tämä osin kotiinkin päin. Kyllä. Eli aistinko oikein, että et odota Nordean osalta korkojen nousua, joka parantaisi heidän rahoituskatetta, et niinkään luota johonkin massiiviseen yritysjärjestelyyn, joka toisi, vaan pikemminkin, että yhtiö pystyy sisäisiä toimiaan kehittämällä, niin parantamaan asiakaspalvelua ja palaamaan sitten. Ymmärsit just täsmälleen oikein, että se on niin kuin koko Nalle-konserni on betsannut siihen korkojen nousuun syystä, joka ei ole niin kuin mulle valinnut, mutta että olen minäkin vääriä hevosia betsannut, että ei siinä mitään. Me on taas betsannut niin kuin viimeiset vuodet siihen, että nämä korot ei nouse mihinkään. Ja, mutta että siitä huolimatta, ja tämähän nyt on niin kuin, niin sitten markkinatkin niin kuin hinnoitelleet tavallaan jo sen, että tässä näillä hinnoilla oletetaan, että korot eivät nouse mihinkään, mutta tuskin näitä nyt niin kuin, sanotaan, että tämähän on niin kuin, pankit on hirveissä ongelmissa sen takia, että niin kuin ikään kuin niiden sääntelyä kiristetään. Ja sitten niin kuin nollakorolla on rahoituskatetta todella haastavaa tehdä. Mutta että Nordea on kuitenkin niin kuin lähtökohtaisesti hyvässä kunnossa. Ja mä en usko, että sitä pankkisäätelyä enää niin kuin hirveästi kiristetään. Että paremminkin, jos sieltä tulee niin kuin jotain löysäystä. Ja nythän tulikin jo niin kuin tällaista, että ne saa jotkut pankit. Tosin tässä vaiheessa juuri Nordea pääsee niin kuin sitä -0,5, niin pääsee laittaa rahan keskuspankkiin ihan nollallakin. Se on jo pienentää pankin kustannuksia kummasti. Kyllä, että kyllä siinä on ihan niin kuin siis, että näen sen kuitenkin seisovan pystyssä niin kuin ilman, että markkinaolosuhteet tästä oikeastaan muuttuu mihinkään. Ja sitten taas niin kuin nämä nollakorot pitää ikään kuin sen huolen, että me en usko, että tässä on niin kuin siis se, että me en usko, että näillä on rahoitusta zombiyhtiöille, jotka sitten noin niin kuin muodostuu luottotappioiksi, mikä pankkisektorilla, että ei tulisi mieleenkään ostaa jotain Etelä-Euroopan pankkia, niin kuin, että mistä sitä tietää, mille kalakaverille siellä on, niin kuin minkä kalakaverin noin niin kuin tehtaaseen, jossa ei ollut työntekijätkään enää käynyt moneen vuoteen, niin luotonettu. Kyllä. Sitten palataan ilmeisesti taas tuonne asunto- ja kiinteistösektorille Ovaron keississä. Lienee sama firma, jolla oli hieman eri nimi tuossa muutama vuosi takaperin Orava tunnuksella ja siitä jonkinlainen katkera sivumaku jäi monelle, mutta miksi Ovaro houkuttelee? No siis siinä on vaihdettu konsepti ja toimintamalli kokonaan. Et siinä on ihan tämä, että siellä on niin kuin ikään kuin 4 euron kurssilla saa tyyliin 8 euron asuntoja. Että, ja sitten siellä on niin kuin ryhdytty toimenpiteisiin, eli niitä kämppiä myydään koko ajan. Että, en siis nimenomaan ilman tällaista reilua aliarvostusta, niin en tällaiseen asuntosijoitusyhtiöön itse asiassa laittaisi, koska niin kuin tuotot ovat pienemmät. Mä oon aina tykännyt sille enemmän isommista tuotoista kuin pienistä tuotoista, että tämä ei ole lähtökohtaisesti iäisyyssijoitus, ja se on aliarvostettu kyllä ihan syystäkin, eli että niillä on
20 miljoonan lainaerässä maaliskuussa. Ja sitä rahoituksen uudelleenjärjestystä ei ole, järjestelyä ei ole tehty. Ja aikaisemmin se oli niin kuin ihan niin kuin vanhassa siinä oravamallissa oltiin menossa iloisesti kohti konkurssia, kun niin kuin otettiin 4,5 pinnan lainaa ja sitten asunnoista saatiin tuottoa 4 pinnaa. Niin tämä mun matematiikalla niin tämä johtaa niin kuin loppujen lopuksi huono yhtälö. Ja myytiin niin kuin parasta omaisuutta, eli tontteja jopa joidenkin kämppien alta. Että se mitä se edellinen hallintoyhtiö tälle yhtiölle teki, niin se oli sellainen, sanoisinko se toimintaa nyt ystävällisesti sanottuna arveluttavaksi. Kun se on siis aika ystävällinen sanavalinta. Että, no se on niin ystävällisesti kuin eteläkarjalainen sen voi sanoa. Niin, se on tullut, että siinä on siis niin kuin, että nyt on sitten se, että saako ne sen käänteen aikaiseksi, eli että saako ne sen kassavirran käännettyä, niin se vaatii sitten kovasti jalkatyötä, että siinä tuli nyt sitten takapakkia alkuvuodesta, koska niin kuin oletin, että se siinä olisi niin kuin kulusaneeraus olisi onnistunut paljon paremmin, että alkuvuoden kulusaneerauksen onnistuminen oli hirveä pettymys. Nyt sinne on palkattu sitten uusi toimitusjohtaja, jota en tunne yhtään, näen sen ensi viikolla, kun se esittäytyy osavuosikatsauksen yhteydessä ensimmäistä kertaa. Ja sitten siellä lisäksi siellä hallituksen puheenjohtaja, joka on ihan pätevä kaveri, ollut nyt sitten niin kuin sitä saneerausta tekemässä, että tässä on niin kuin sinänsä jänniä. Nämä on silleen, että nämä kiinteet tässä tapauksessa on niin kuin jännittää sille oikeasti, että näissähän saa jännittää aina sitä, että onko tullut niin kuin 0,2 pinnaa lisää vai ei, mutta kun se vaikuttaa näissä kiinteistöyhtiöissä hirveän paljon se, että ne muutamatkin kymmenykset muuttaa sitten sen yhtälön tosi radikaalisti. Että, ja tämä ei ole, ovaro ei ole, siis että se yhtälö muuttuu siinä vaiheessa, kun ovaro saa, jos saa niin kuin normaalia pankkiehtoista rahoitusta. Tällä hetkellä se ei saa, niin kuin yhtiö itsessään ei ole saanut pankkiehtoista rahoitusta, vaan ne on joutunut ottaa niin kuin tavallaan siltarahoitusta ja uusivatkin yhden tällaisen siltarahoituksen, 4,5 pinnan pienen siltarahoituksen, niin kuin, että potkivat tölkkiä eteenpäin. Mä olin toivonut, että tämä olisi jo ratkennut tämä rahoitus jo ennen sitä, että mulla on ollut tässä niin kuin silleen hengityksessä pidättelemistä tämän vuoden ajan, mutta että emme näe sitä kuitenkaan, siis koska Suomen asuntomarkkinat kuitenkin toimii ja sitten en näe sitä, että tämä nykyhallitus nyt 4 vuoteen tätä asuntotukia mihinkään leikkaa. Se on 3 miljardia euroa vuodessa. Kyllä, siis että noin niin kuin tälleen kansalaisena pidän absurdina tätä asumistuki työnnettyä rahaa, joka sitten niin kuin näitä vuokria, mutta tämä pitää sitten taas huolen siitä, että niitä vuokralaisia tulee. Sitten siellä on tietysti siellä on paljon ongelmakämppiäkin, mutta että ne ongelmat nyt on sitten, niin kyllä ne asuntojen suhteen on ratkaistavissa, että siinä on niin kuin, että joko se vuokrataan tai sitten se saneerataan tai sitten tilataan paikalle puskutraktori, mutta että kunhan vaan niin kuin toimenpiteitä tehdään. Se on niinku se kiinteistötoiminta on silleen, niinku se on silleen sopi hyvin niinku yksinkertaisille, ei nyt välttämättä niin visionäärisille ihmisille, mutta jotka kuitenkin tekee sitten ahkerasti töitä. Kyllä. Jos mietitään, että Ovaro saa sen kassavirtansa kuntoon, niin hieman tuosta niinku pääoman allokoimisesta kysyisin. Musta tuntuu, että sä arvostaisit myös omien osakkeiden takaisin ostoja, jos se yhtiön valuaatio tosiaan nykyvaroihin on poikkeuksellisen matala siinä, missä moni meidän katsoja miettii vaikka Nordeaa puhtaasti osinko-osakkeena ja toivoo sitä osingonjakoa. Mutta onko Ovarossa tilanne, jossa kannattaisi ostaa omia osakkeita? On nimenomaan siis, ja niitä on itse asiassa jonkun verran ostettukin, mutta kun se rahoitus ei ole siis että se, että ja siellä on lisäksi se, tämä en olisi tässä keississä, jos ei siellä olisi selkeästi päättävät tahot ymmärtäneet tämän, että tässä tilanteessa, yhtiön tässä tilanteessa niin ei ole mitään järkeä jakaa osinkoa, vaan niin kuin, että jos vapaita varoja löytyy, niin niillä ostetaan omia osakkeita, koska sillä luodaan arvoa sitten kaikille osakkeenomistajalle ylivoimaisesti tehokkaimmin. Että paras Ovaron sijoituskohde on sen oma osake tällä hetkellä, mutta toki sitten, niin kuin, että se rahoituskuvio täytyy myöskin ratkaista, joten niitä ei voi just tällä hetkellä radikaalisti ostaa. Että kassassa on kyllä, niin kuin kassassa olisi rahaa, olisiko siellä kassassa nyt
8 miljoonaa tai jotain tällaista. Että tämän takia, että siellä kassassa on, niin näistä myynneistä tulee rahaa, että niin mä oletan, että tämä 20 miljoonan piikki ei ole niin ylitse pääsemättä, mutta ei sitä rahaa voi, niin kuin, että jos lyöt sen koko 8 miljoonaa omien ostoon ja sitten, että sen jälkeen saa rahoitusta uusittua, niin ei sekään nyt silleen ihan mennyt kuin Strömsössä. Nappiliike ei ole silloin. Mutta että mä siis luotan siihen, että nykyiset omistajat, kenen käsissä tämä on, tekee tässä niitä fiksuja asioita, jotka fiksut asiat eivät ole edes kovin monimutkaisia, että tässä ei tarvitse vallottaa jenkkien markkinaa. Tässä täytyy myydä ja vuokrata ja sanerata asuntoja, mikä ei ole silleen kovin monimutkaista. Se ei ole ihan uusinta teknologiaa se homma. Ei. Tässä kun sua kuuntelee, niin tulee mieleen se, että miksi ihmeessä kaikki pörssiyhtiöt eivät kertoisi omien osakkeiden takaisinostolinjaustaan osana voitonjakoa. Nythän niitä käytetään pitkälti palkitsemisohjelmissa Suomessa, mutta kuinka moni firma sanoo vaikkapa arvostustason, jonka alta he ostavat voittoa jakaakseen omia osakkeitaan takaisin? Ei yksikään, ja pidän tätä selkeänä epäkohtana, että siinä ei ole siis että siitä voidaan niinku ruveta jänkäämään pitkäänkin, että kannattaako ostaa omia osakkeita silloin, kun niinku, kannattiko Nokia nostaa kovasti omia osakkeitaan silloin, kun kurssi oli 47 euroa. No, mutta onko tämä se trauma, minkä takia Mä luulen, että se trauma on siinä, että sitten on niinku, kun esitetty laskelma, että tässä nyt käytetty markkina-arvon verran käytetty niiden omien ostoon, niin kyllä siinä tulee mieleen, että ei tämä nyt sille ihan hyvin mennyt. Mutta se on, niinku, se on ihan täysin no-brainer on se, että silloin kun niinku ollaan alle niin sanotusti selkeästi alle realisaatioarvon, että silloin niitä omia täytyy ostaa. Silloin kun yhtiö on arvokkaampi kuin olleena kuin elävänä. Niin. Tää siis silloin ei tarvi vängätä siitä ennen kenenkään kanssa. Eikä mulla ole edes, ja kyllä mulla on niin kuin siis pitkälti niin kuin täällä Warren Buffettin linjalla, että se on nimenomaan, että niitä ostetaan niitä omia osakkeita juurikin silloin, kun ollaan niin kuin sen, mistä se nyt vedetäänkään sitten se arvostus. Siitä voidaan kiistellä. Silloin niitä ostetaan ja sitten jos ollaan sen yläpuolella, niin sitten normaali yhteydessä Berkshire Hathaway ei jaa osinkoa, mutta että sitten kun ollaan yläpuolella, niin sitten jaetaan ylimääräinen kassa osinkoina. Että tämä on niin kuin tällainen aika simppeli voitojakopolitiikka, joka on myöskin rahoitusteoreettisesti optimaalinen, jota kukaan ei noudata. Kyllä. Eli tässä lähti nyt viesti myös tuonne yrityspuolelle, eli omien osakkeiden takaisin ostoihin. Ehkä kaivataan nyt ymmärrystä ensin ja sen jälkeen linjauksia. Mä yritin Pohjanmaalla käydä Ilkassa, antaa ja jakaa sitä ymmärrystä, ja se ei saavuttanut ihan täydellistä hurmiota siellä. Mutta sain myös ymmärrystä, että kyllä, kyllä matematiikka osataan Pohjanmaalla. Kyllä. Pysytään nyt tuolla pankkisektorilla sitten Ålandsbanken. Miten ihmeessä ahvenanmaalaiset pääomapiirit? Johtuuko se juuri siitä, että heillä on tietynlainen segmentti asiakaskunnassa? Ne on fokusoituneet oikeisiin asioihin. Siellä on taas niin kuin pääomistaja tällä kertaa, että sielläkin on tämä nimenomaan, että siellä on pääomistaja, joka tekee kaikkensa, että se tekisi rahaa. Että tämä on tämä kasvotonta rahaa ja se tekee, mikä on palkkajohdolle yleensä parasta. Ja sitten kun on omat rahat pelissä, niin tehdään silleen fiksuja liikkeitä. Että Ålandsbanken nyt tosi menetti Göran Perssonin hallituksesta, kun se oli... Se Wiglöf hommasi sinne Göran Perssonin hallitukseen niin kuin soittamalla sille tuntematta sitä etukäteen yhtään. Ja tämä päätyi siihen, että Persson istui siellä hallituksessa. Se oli se melkoinen jongleeri, mutta nyt se lähti sille aavistuksen isompaan ruotsalaispankkiin. Pyydettiin hallituksen puheenjohtajaksi ja se nyt sitten otti tämän tarjouksen vastaan. Mutta siinä on, niin kuin, se on hyvin hoidettu pankki, joka on siis nimenomaan fokusoitu siihen, että kanssa, että se ei siis, minä alun perin niin kuin suhtaudun vähän skeptisesti pelkäsin, että siellä rahoitellaan kalastusaluksia, jotka sitten uppoo ja sen sellaista, mutta sehän on siis fokusoitu, se tekee antaa asuntolainoja ja sijoituslainoja ja varainhoitoa ja nämä on sitten sellaista pankkitoimintaa, jossa ei tarvitse silleen pohtia startuppien näitä näkymiä, että voiko tälle nahkatakille antaa rahaa, että tai huppareitahan ne nykyisiin startupit. Startupin tekijät 80-luvulla ne piti nahkatakkeja. Mä unohdin, että huppareita ne nykyisin pitää. Mutta, joten niin sielläkään kanssa niin ei ole luottotappioita odotettavissa. Ja sitten kun tätä Suomessa on niin tätä Nordeaa iloisesti lyöty, niin mä oon olettanut, että
tämä saa pikkuhiljaa vähän nakertaa markkinaosuutta sieltä väkisin, koska niin kun, osa ihmisistä ei nyt sitten kuitenkaan ole niin kun osuuspankkiin lähe. Ja tälle, ja se on nimenomaan niin pieni. Niin pieni. Ja sitten ne on saanut niin kun hirveän hyvin pidettyä sen asiakaskantansa ja myöskin varainhoitokantansa, että niiden hoidettavissa olevat varat ovat kuitenkin koko ajan pikkuhiljaa kasvaneet. Ja sitten taas, koska tässä on se hyvä puoli, että tässäkin niin kuin perustelu siihen, että miksi se arvostus on alhaalla, on se, että ne ei välitä pörssikurssistaan pätkääkään. Niillä ei ole yhtään IR-henkilöä. Onko hän pitänyt koskaan tilaisuutta Manner-Suomessa ja tämä niin kuin tällaista sijoittajatilaisuutta. Jää enemmän aikaa asiakkaiden palvelemiseen. Niin, ja näin poispäin. Eikä siitä ole siis yksikään analyytikko. Että minun on niin lähimpänä analyytikko oleva, joka seuraa siitä, että olen kirjoitan julkisesti Ålandsbankenista. Ja sitten kuitenkin niin kuin kurssi on ollut pitkään taas alle tasearvon ja kuitenkin tehdään kaksinumeroisia oman pääoman tuottoja, niin ei siinä ole niin kuin, ja tämä kaikki on tehty koko ajan jatkuvasti nollakoroilla, että ei ne ole niin kuin metsänät hirveän hyvin on saanut puolustettua rahoituskatettaankin, mikä niin kuin siis silleen ihmetyttää, mutta toisaalta sitten niin kuin, että mitä ilmeisimmin niin kuin näyttää silleen luvustahan, mä nyt olen enimmäkseen lukenut ja lisäksi siis toki haastatellut kavereita, jotka on Ålandsbankenissa asiakkaan, ne ovat ihan tyytyväisiä. Jos pankki pitää asiakkaansa tyytyväisenä, niin ne eivät siitä sitten ihan hirveästi vähene. Ja eikä se nyt sitten ole niin kuin siitä kiinni, että jos sulla on niin kuin nimenomaan ne hyvät asiakkaat, mistä niin kuin pankki niin kuin mielellään pitää kiinni, niin ei niillä nyt ole niin väliä, että onko sen asuntolainan marginaali 0,6 vai 0,55, jos kaikki menee smoothisti. Kyllä. Esittelin sinut aluksi pokeriammattilaisena myös, niin eikö tässä ole vähän samantyyppinen tilanne, kun sanoit äsken, että olet niin kuin kenties ainoa ammattimaisesti yhtiötä analysoiva tai seuraava, niin tässä kohteessa pystyy niin kuin valitsemaan kaupan toiselle osapuolelle kenties jopa niin kuin itseään vähemmän valistuneita. Joo, kyllä. Siis tätäkin olen treidaillut ihan silleen, noin, että suorastaan ollut niin kuin jonkunasteisena markkinatakajana siellä pitkälti. Että, sä voit lähteä laskun kohta heille. Kyllä, mulla on ollut, niin kuin, siis mulla on ollut siellä noterauksia noin niin kuin samana päivänä molemmissa laidoissa, ja olen ollut ihan oikeasti ostamassa ja myymässä, että tämänkään ei pitäisi olla finanssivalvonnalla mitään huomaattamista, koska siellä, niin kuin siellä tulee luonnollista tarjontaa, koska ahvenanmaalaiset, vaikka ovat pitkäikäisiä, niin lopulta kuolevat. Aina siellä joku kuolinpesä, miltä löytyy Ålandsbanken, ne rämpäsee ostolaitaan. Kyllä. Sitten taas sitten välillä noin niin kuin aina joku sitten saattaa herätä siihen, että niin kuin katsoo sitä, niin kuin, kun tunnusluvut huutaa sitä, että tämä on niin kuin strong buy, niin kuin tällainen perinteinen fundamenttianalyysi. Niin joku siihen sitten herää, sitten se saa ne kamansa ja sitten ihmettelee, että kurssi ei liikkunut taaskaan yhtään mihinkään. Ja sitten taas odotellaan hetken aikaa, taas kuolee uusi kaveri Ahvenanmaalta ja tulee ostolaita. Että se siinä silleen niin kuin kurssi heiluu, niin kuin, nyt se on siis itse asiassa ihan just viime päivinä vähän noussut. Että nyt aletaan olla lähellä navia, se on niin kuin 16,5, mutta sanotaan tällainen niin kuin just, että se teki niin kuin siis silleen, se oli niin kuin 15, sitten se laski 14 ilman mitään siinä osaria odotellessa, sitten tuli hyvä osari, sitten palattiin taas 15 ja sitten odoteltiin seuraavaa osaria ja sitten lasketaan 14 ja tällaista niin kuin, että siinä sitten niin kuin pienellä spreadilläkin Voi hyvin vähän askarella, ja sitten kun tässäkään nyt ei ole ollut mitään näkymää siitä, että se nyt siis silleen romahtaisi, siis että jos se tosi mä oon niin kuin pitänyt tätä, että mulla on enemmän Nordeaa kuin Ålandsbankenia, koska mulla sitä Ålandsbankenia kuitenkin on niin kuin sen verran, että mä en oikeastaan en pysty sitä mitenkään päivässä myymään muuten kuin, että siis kurssi laskisi silleen ihan, kyllä mä pystyisin myymään ne kaikki päivässä, mutta kurssi varmasti laskisi reilusti Nordea, että mä voin painaa niin kuin paljon isomman tukun, niin voin painaa yhdellä napin painalluksella, ja se on hyvää yötä Nordea. Joten niin kuin, siis mä niin kuin mieluummin olen itse asiassa sen Wiglöfin kyydissä kuin Nallen kyydissä tavallaan. Siis silleen, jos on pakko houdata. Mutta näissä on, niin kuin, näissä on kaikissa on se ajatuksena se, että mä voin sitten, että jos kurssi laskee, niin mä voin aina sitten heittäytyä sinne holdiin. Sitten jos kurssi nousee, niin mä voin sitten niin kuin silleen joustavasti sitä kevennellä. Kunnes sitten joskus saat on myöskin se Nordea on ollut mun mielestä joskus vähän niin kuin yliarvostettu, eikä mulla on ollut niin kuin myöskin tällä vuosikymmenellä
hetkiä, että ei mulla ollut yhtään Nordea, että mä taisin johonkin 11 päällä tuli niin kuin silleen, että mulla oli nolla. Mutta kyllä mä nyt sitten jo sitten aloin sitä ostaa takaisinkin, niin kuin, että se ei ollut ihan niin kuin, se ei ollut 5,5, kun mä otin ensimmäiset ostot, vaan viimeiset. Joo, se on usein näin, että ostot alkaa ennen kuin pohja osuu, ja mulla on käynyt itse asiassa itselle niin, että rahatkin loppuu ennen kuin pohja osuu. Tosiaan nyt ollaan käyty puolet näistä sun yhtiövalinnoista, ja näissä niin kuin itselle tulee johtopäätöksenä mieleen, että sulla on selvä käsitys näiden kaikkien yhtiöiden niin kuin todellisesta arvosta, ja sitten se vasta sen jälkeen menet katsomaan kurssikehitystä, että milloin pitää ostaa, milloin pitää myydä, milloin pitää holdata. Eli sä lähdet siitä liikkeelle, että sä pyydät sen liiketoiminnan arvon tai nykyomaisuuden arvon hahmottamaan ennen kuin se kurssi alkaa ohjata toimia. Joo, kyllä. Ja sitten pyrin myöskin niin kuin siis olennaista niin kuin silleen, että mä yritän mennä vähän pitämällä tämä niin kuin pelkkien PE- tai PB-lukujen perusteella osta mitään, vaan mä katselen kyllä hyvin paljon sitä, että kuka siellä niitä kooleja tekee, että kuka siellä firmassa asioista päättää, että jos se on niin kuin mitään muuta kuin, niin kuin silleen erittäin aggressiivista spekulaatiota, niin täytyisi olla sellainen täyspäinen tai muuta sitten tulee itselle paha mieli, kun toteaa, että ton jonglöörin kyytiin hyppäsi, että jäi trauma ja Antti Piipon Elkotekistä. Siitä on jo aikaa nuorimmille tiedoksi, että se yhtiö poistui surullisesti pörssistä. Onko sitä 10-15 vuotta jo ainakin aikaa? Niin. Kymmenkunta vuotta, mutta kaakko ei unohda koskaan. Joo, se on näköjään syvät haavat jättänyt. Kyllä. Mennään tuohon keskelle holding-sektoriin ja tosiaan siellä on mediasektorilta Ilkka-yhtymä ja jos miettii Helsingin pörssin mediasektoria, niin Alma Mediahan on pystynyt tavallaan liiketoimintansa laatua aika paljon petraamaan, että digitaalisia tuottoja on jo varsin paljon, kurssikehitys on mennyt hyvin, kansainvälistyminen bisneksessä on mennyt ok. Sanomakin on päässyt 2010-luvun alun pahimmista räpellyksistään jonkinlaiseen uuteen alkuun. Ilkka, niin kuin omalla liiketoiminnallaan, mikä siellä Pohjanmaalla on nämä sanomalehtibisnekset, niin taitaa vuodesta toiseen tehdä tappiota. Niin, ootko sä kattonut heidän kassaa ja sijoittanut kassan perusteella Ilkkaa? Eikö mä oon kattonut niiden Alma-omistuksia. Tämä Ilkan liiketoiminta, joka ei ole itse asiassa ennen siellä Pohjanmaalla tappiota sovinnolla tee, että ne tekee siis ihan omalla liiketoiminnallaan pientä plussaa ja markkinat arvostaa sen niiden oman liiketoiminnan noin miinus 20 miljoonan euron arvoiseksi, kun lasketaan kassa plus almat, niin miinus velat, joita siis nyt ei oikeastaan olekaan, niin sen tämän oman liiketoiminnan arvo on, en nyt ole päivittänyt sitä laskelmaa vähän aikaa, mutta se on pyörinyt siinä miinus 20, miinus 30 miljoonan paikkeilla ja et arvostus on siinä mielessä absurdi, koska selkeintä on, että se Pohjanmaankin kuitenkin niin kuin paikallinen monopoli, niin kyllä sillä joku positiivinen arvo on, että kyllä sen Pohjois-Karjalaan voi myydä. Että se esimerkiksi toiselle pörssiyhtiölle, jos siis, mutta ei ne nyt siis sitä niin kuin ole ikinä tekemässä. Mutta että me niin kuin siis sanotaan näin, että me olen tähän asti luottanut siihen, että ne ei sillä omalla liiketoiminnallaan niin kuin tappiota suostu tekemään. Kun siis eihän siinä sitten, niin kuin, että pohjalaisia tietävärän ei ne niin kuin silleen tappiota tee. Ne voi tehdä vähän huonompaa tulosta tälleen perinnearvoista, mutta ei se rahan polttaminen ole siellä niin kuin ollenkaan silleen samanlaisessa suosiossa kuin täällä pääkaupunkiseudulla. Eli ihan niin kuin polttamisen ilosta, mutta että siinä en ole sen oman liiketoiminnan, niin kuin, tämä on ihan niin kuin silleen, että olen ajatellut, että kun se on tässä on taas niin kuin, että tämä on niin kuin sellaisen 230 pinnaa Navin alapuolella ja sitten ne myy 2/3 almoistaan, niillä on vielä se kolmannes jäljelle, joka on siis sinänsä täysin likviidi kohde, jonka niin kuin voisi realisoida koska tahansa. Ja sitten nämä niin kuin tässä tilanteessa voisivat ostaa ja pitäisi ehdottomasti, niin ne paras investointikohde olisi ostaa omia osakkeita. Ne eivät ole tehneet sitä, eivätkä suhtautuneet yhtiökokouksessakaan siihen mitenkään suopeasti. Siis osa suhtautui kyllä, siis että se vastaanotto oli positiivisempi kuin odotin, koska mä sain sen odottamani, pitkälti sen odottamani vastaanoton toimitusjohtajalta. Mutta että, ja tämä on niin kuin siis silleen, että tämä on liikkuu niin vähän, että sen takia se ei ole tuolla trading-osastossa, että aika nihkeä treidata. Ja sitten toisaalta tässä voisi taas se aliarvostus voi niinku poistua niinku any day. Siis silleen, että jos ne tekee niinku siellä Pohjanmaalla jonkun radikaalin muuvin, myy laakko sille
tai sen ne lehtensä, no tuskin sitä, mutta kuitenkaan myy ne loput almansa ja alkaa ostaa omia osakkeita. Tai sitten niin kuin joku haluaa ottaa tämän koko paketin, niin kuin tarjoaa paketin ja niin paljon rahaa, että se Pohjanmaalla kelpaa. En pidä tätä kovin todennäköisenä, mutta että sanotaan nyt näin, että en mä oikein näe sitä, että ne olisi ikuisesti ostamatta niitä omia osakkeitaan, koska niin kuin, sanotaan näin, että kyllä niin kuin tänä päivänä valmistuvat kauppatieteen maisterit ymmärtää jo sen omien osakkeiden oston matematiikan liki kaikki, mutta 80-luvulla valmistuneet eivät. Niin kuin, ainakin tämä on mun empiirinen otanta, että sitä vaikeampi mitä vanhempi, niin sitä vaikeampi, vaikeampi asia on selittää, että se on silleen ihan ok holdata, mutta mä sanoisin, että siinä on niin kuin, riski on se, että nyt niillä on kassassa rahaa niin paljon, että ja ne ovat alkaneet sitten rakentelemaan uusia, ostanut jotain pientä somekiskaa ja tällaista, että kyllä siinä niin kuin se rahan polttamisen riski on olemassa, että en minä kyllä tätä niin kuin lähtisi silleen ihan. Tämä ei ole se varma betsi, mutta siis tässä on niin kuin silleen, että minähän minä sanoisin, että on niin kuin sellainen 5% tuottovaade, sen tämä varmaan niin kuin täyttää silleen aika siis kepeästi ajan yli, ja downside on kuitenkin sitten aika rajattu, jos ei ne nyt sitten niin kuin rupeaa oikein niin kuin urakalla sitä rahaa polttamaan, mihin ne nyt sitten kuitenkaan usko sitten silleen. Että jos, toki siis niin kuin se on, että jos mä alan ole sitä mieltä, että niin kuin vaikka hinta olisi tämä tai vähän alempi, jos mä oon sitä mieltä, että tämä on nyt ihan varmaa, että tämä tie on niin kuin se, että tässä ruvetaan Pohjanmaalta pyörittää globaalia somevalloitusta, niin se on sitten, niin kuin, että mun villimies lakkaa nuijamiesten kanssa askartelua ja jättää askartelemaan ne keskenään. Että se, että tätä mulla on hyvin pienehkö positio, että sen pystyy kyllä sitten niin kuin tarvittaessa realisoimaan. Joo, eli ehkä yhteenvetona näet Ilkan ikään kuin sijoitusyhtiönä, jolle lasket osien summan kautta tietyn arvon, ja tässä tilanteessa toivot, että yrityksen johto ja suuromistajat niin investoisivat osakekohtaisen arvon kasvattamiseen tavalla tai toisella, eikä välttämättä siihen liiketoiminnan absoluuttisen kokoluokan kasvattamiseen. Tämä oli hyvin muotoiltu kyllä. Tuo oli ihan painokelpoistakin tekstiä. Tuo voi julkaista Nordnetin tiedot. Terveisiä Pohjanmaalle. Sitten kuule Aki, täytyy tunnustaa, mä oon toistakymmentä vuotta täällä Nordnetissä ollut hommissa ja viimeiset 5 vuotta osakestrategina. Mä en tiedä, mitä tää Dovre edes tekee, niin tieksä? Joo, kyllä. Kyllä mulla on käsitys. Okei, kerroksä meille? Se tekee sellaista konsultointia, projektikonsultointia, öljykonsultointia. Dovre on itse asiassa se firma, joka on niin kuin ollut mukana alun perin. Tämä alkuperäinen nimi Dovre, niin se yhtiö on ollut. No, se on ollut norjalainen yhtiö, joka on ollut soutuveneellä etsimässä, että olisiko täällä öljyä tuolla Pohjanmerellä, ja kyllähän sitä sitten löytyy. Nämä on konsultoinut, muut sitten poras sitä öljyä, tämä on konsultoinut. Tosin siis tämän Doveren historiahan on niin kuin Proha, jolla oli tällainen Artemis-ohjelmisto, joka sitten, noin niin kuin, se on poistunut jo kauan sitten, ja sitten tämä on, ostanut. Tämä on niin kuin siis silleen, että erittäin käytännössä siis tällainen konsultointi, niin se on silleen hyvin skaalautumaton business. Silleen, että siinä mielessä sopii mulle erittäin epäseksikäs, koska ei se oikein skaalaudu mihinkään. Että saat myytyä vähän enemmän konsultteja, vähän pidät huolta kuluistasi ja matala, ja lisäksi matala katteista. Mutta kuitenkin siis sanotaan silleen, että pieni riskistä, koska sitten, niin kuin, että sitten kun suhdanteet vähän heikkinen ja öljyhinta laskee tai mitä tahansa, niin sitten irtisanot niitä konsultteja. Ei siinä sen kummempaa. Tämäkään ei ole niin rakettitiedettä. Eli downside, ja tämä on nettovelaton yhtiö, mikä on niin kuin siis tärkeää, jolloin siis niin kuin nämä kaikki operaatiot on mahdollisia. Ja vaikuttaisi siltä, että nyt hallituskin on ihan noin niin kuin täysipäinen, mutta se, että tämä on niin fundamentaalista aika alhaalle arvostettu, mutta mä antaisin niin kuin siis sellaisen, niin kuin, taas tälle, tämäkin on näitä, niin kuin, näitä 5% tuottovaade täytyy niin kuin ottaa taas peliin, että
tässä voi niin kuin silleen holdissa olla, mutta ei se nyt siis, että ei mun mielestä se ole niin kuin hirveän kauhean ihmiskohtelo ole se, että tuo, jos joudut nollakorkojen aikana tyytyy 5% tuottoihin, niin tuota huonompiakin on, että varokoitte sitä, että 4% tuotoilla maksetaan 4,5 lainaa, ja se ei ole hyvä, mutta että tämä on sille ihan ok. Ja sitten kurssi on alhaalla sen takia, että siellä ostettiin Norjasta Kiska. Kaverit, jotka myivät sen, ne saivat näitä osakkeita ja ne myy sitä osaketta noin niin kuin jatkuvasti. Ja kaikki tietää sen, että jos se vähänkään kurssi nostaa päätään, niin se, ne norskit myy sitä heti. Joten niin kuin kurssilla ei ole sille välittömiä eväitä nousta yhtään mihinkään. Mutta toisaalta sitten tämä taas on sellainen pikkunäppärä kiska, että tämän voi niinku jonain päivänä, ja tällä Dovrella on niinku Dovren nimellä, niinku siis sillä on sellaista niinku Norjassa ikään kuin valuaatiota, että mun on niinku siis sellaisia toiveita, että esimerkiksi joku norjalainen päättää ostaa tämän Dovren nimen takaisin Norjaan, tai mitä tahansa, että tässä on niinku mahdollisuus sellaisen. Sen takia tämä ei ole niinku oikein trading-hinnoissa, koska tässä voi tulla, että jonain päivänä tulla pörssitiedot, että tämä on ostettu, koska tällä siis niin kuin toimialalla on toimijoita, joilla on rahaa, joten niin kuin joku nyt voi sitten tällaisenkin bisneksen ostaa, ja tuota, niin kuin lähinnä toivon kohdistan sinne Norjaan, koska norjalaisillahan on tunnetusti paljon rahaa. En tiedä, mitä sillä pokeripyörässäkään käyttää, niin tuota, jos ne osaa sitä Dovrenkin vähän ylihintaa. Me voidaan norjankielinen tekstitys laittaa tähän kohtaan, jos vinkki menisi perille. Ehkä Dovre on näihin sun aiempiin yhtiövalintoihin liittyen. Se aliarvostus ei ole niinkään nykyomaisuuteen, vaan ehkä normaaliin tuloksentekopotentiaaliin liittyvä. Kyllä, ja siis ja lisäksi se tuloskin on niin kuin siis, että se tuloksentekopotentiaali ei ole kyllä vieläkään, niin kuin, että tässä on toiveissa on lisäksi se, että tuota, tätä ei ole mulla mitenkään iso sijoitus, koska toiveissa olisi myöskin, ja nyt on vähän näkymiäkin siihen, että se tuloksentekopotentiaali realisoitusi, että Dovre on tehnyt useamman vuoden huonoa, joskin siis positiivista, mutta huonoa tulosta, että ei se mitenkään niin kuin tälleen klassisen fundamenttianalyysin silmin ole mitenkään erityisen halpa, eikä sillä ole mitään realisoitavissa olevaa substanssia oikeastaan, että se on ainoastaan se liiketoiminta, että mikä siellä on, että se on tosiaan poikkeaa tästä muusta sarjasta. Sitten mennään tuonne gambling-osastolle. Mä ihmettelin, että miksi sä oot sulkeisiin laittanut nämä kaksi, että onko tämä jonkinlainen niin kuin pieni huijaus, mitä pokeripöydässä tehdään, että ei paljasteta no siis aikeita. Mulla on näitä molempia, mutta niin kuin, että jos mun pitäisi lyödä vetoa siitä, että onko Neo Industrial 5 vuoden päästä pystyssä, niin kuin sitomatta siihen pääomia, niin löysin sen puolesta, että ei ole. Että tämä on sellainen, olisiko niin ne omavaraisuusaste nyt 17 kaapelin valmistaja, joka on sokkailu vähän siellä sun täällä ja sitten palannut taas valmistaan sitä kaapelia. Ja tuota, tämä on ihan, mulla on ihan siis, itse asiassa mä olen treidannut tämän moneen kertaan tässä tällä vuosikymmenellä. Mä ostin sitä euroon ja sitten myin 3 ja ostin 2 ja myin 5 ja ostin 4. Sitten se kävi ja sitten itse asiassa niin kuin siis, se kävi jopa 10, kun ne hetken aikaa teki tulosta, kun nyt tämä on, niin kuin, täällä on tämä suomalainen megatrendi puolellaan. Eli että kun meidän on pakko kaivaa kaapelit maahan Suomussalmen mökkeihin asti, vaikka siellä aggregaatti tulisi niin kuin maksaa ehkä 1/30 siitä, mitä se kaapelin maahan vetäminen, mutta näin on päätetty, eli sille kaapelille on markkina. Tällainen markkina ja luonnollinen kysyntä olemassa. Toki alalla on ollut kilpailua, ala on vaikeuksia, ala on niin kuin tolleen globaali, mutta kyllä sille niin kuin Suomessa on kuitenkin tämä, että tämä on niin kuin siis sille enemmänkin toivotaan osastolla, että ei mulla ole oikein. Ja siis nimenomaan olen oikeastaan myynytkin sinne melkein kaiken, mutta mulla tätä vähän silleen, niin kuin sanotaan, tarkkailuerää, että mulla pysyisi listoilla, että me seuraa, mitä siellä tapahtuu. Että jos mulla niin kuin, jos se menisi nurin, niin mulle kuitenkin kävi Neo Industrialissa tällä vuosikymmenellä erittäin hyvin, mutta tuota, paremmin kuin Erkki Sinkolle, joka on tässä itse asiassa isona omistajana. Hän otti kurssi tuolleen merkittävän nousun siitä, kun Erkki Sinkko sanoi, että hän on ostanut nyt sitä lisää.
tässä vaiheessa minä sitten myin ne, myin sen mun niin kuin siis sellaisen, että oli mulla niin kuin jo ihan niin kuin sellainen jonkunlainen positiokin siinä, kun mä myin sen position jäljelle ja jätin ihan koe-erä. Ihan siis seuranta-erä, koska siis se on niin kuin jotenkin, se on vaan niin kuin yhden firman kioskia pyörittää, niin mä jätän niitä rivejä aina silloin tällöin, jos siinä firmassa on mulla jotain niin kuin intressiä. Sitten kun mulla on niin kuin kuitenkin se, että sitten kun mä niin kuin tiedän sen firman, niin kuin, että siinä on, niin kuin, on sellainen niin kuin henkinen pääoma, että mä tiedän, mitä siellä tavallaan tehdään ja mitä siinä tapahtuu, mitä sieltä niin kuin ehkä voi tulla. Sitten, mutta jos emme seuraa sitä, niin mä sitten niin kuin reagoi. Ja sitten niitä, mitä sulla ei ole yhtään, niin niiden sitten seuraaminen on silleen varsinkin puolelta päivin herävälle, niin vähän jää vähän niin kuin jää vähän huonolle. Mutta toisaalta sitten taas, että kyllä se oli niin kuin silleen niin kuin niiden lukujen ja fundamenttien varassa, silloin se hinta oli kympissä ihan perusteltu, että tällä on siis potentiaalia tehdä sellaista tulosta, että kurssi voi moninkertaistua. Mutta siis todennäköisemmin kuin että se viisinkertaistuu, niin se menee nurin. Sen takia tämä on suluissa, että tämä ei silleen, niin kuin, että ostaja unohda. Niin, se voi olla, että se unohdus tulee ihan luonnollista tietoa. Vaikka omistaja itse muista, niin joku muistuttaa. Kyllä. Mites tämä Suominen, niin kuitukankaita ja maailmanvalloitusta? Joo, kyllä. Siis nämä rakensi tehtaan jenkkeihin, sanoisinko syklin huonompaan mahdolliseen hetkeen. Ja sitten siellä toimitusjohtaja sai kenkään, joka oli lupaillut, mutta taisi IR huomauttaa, kun mä kirjoitin jossain, että se oli luvannut 500 miljoonaa, mutta sitä 500 miljoonaa ei ole näkyvissä sijoitustiedossa, niin taisi IR huomauttaa, että ei tämän tullut sellainen varsinainen lupaus, vaan siinä oli skenaario. Se oli lupailu. Lupailu. Okay. Jotta joka tavaksi toimitusjohtaja sitten vaihdettiin. Ja sitten tässä nyt olisi, tämä on silleen, niin kuin, sanotaan, että tämä on niin kuin liikevaihtoisa verrattuna hirveän halpa. Tämä on niin kuin lähinnä tämä juttu. Ja sitten, niin kuin, että tässä on niin kuin megatrendi puolella, että kyllä niitä kuitukankaita ja pyyhintäkankaita, niin niitä maailmassa niin kauan kuin maailmantalous, vaikka ei kasvaisikaan, niin niiden menekki pikkuhiljaa pikkuhiljaa lisääntyy, eli että en minä tiedä, saako ne sen jenkkitehtaassa toimimaan, tämä se on insinöörien hommia. Tämä on niin kuin, nimenomaan vähän niin kuin neo-industrialkin mulla, että toivotaan, mutta että on, niin kuin, on perusteita, miksi ne voisivat onnistuakin, mutta että sitten niiden vaan täytyy onnistua, joten tämä on mulla myöskin, niin kuin, tämä nyt on, sanotaan nyt, neo on ihan läppäosastolla, että Suomesta mulla on niin kuin hyvin vähän, ja sitäkin mä treidasin moneen kertaan matkan varrella. Itse asiassa Jens Kyllönen tämän niin kuin ikään kuin löysi jossain niin kuin hyvin halvassa hinnassa, ja sitten sijoitustiedossa kaikki mukaan lukien minä ostin sitä vähän, ja sitten minä sitä normaalityyliini treidailin. Ja tässä kävi itse asiassa niin, että se ylälaita itse asiassa karkasi niin, että sitten ne kovimmat hinnat, niin kuin, en minä niitä nähnyt osakkeiden kanssa lainkaan, mutta kun olin tässä vähän niin kuin silleen heikko beesissä, niin jos lähtee jonkun beesiin, niin silloin se perusteet ei ole ihan niin vahvat kuin se, että on itse tehnyt sellaisen huolellisen analyysin. Mutta olen sitten kuitenkin seuraava, niin tämä on niin siis silleen, että tämä on nimenomaan gambling, kun että pitäisi varmaan niin kuin tyyliin, että jos tässä tekisi niin kuin silleen jotain niin kuin analyysiä, niin pitäisi varmaan käydä sillä tehtaalla ja jutella kahvilassa niin kuin ihmisten kanssa, että miten täällä niin kuin, tai löytää alalta joku, joka kertoisi sen, että mutta se on nyt kuitenkin sitten sellainen teollisuuslaitos, joka niin kuin siis, että tämä on niin kuin, tämä on nyt niin kuin markkina-arvolta ehkä 130 miljoonaa ja vaihtaa 400 miljoonaa. Ei sitä 500, vaan se 400. PS-luku on matala. PS-luku on matala. Ja sitten niin kuin, jos tulisi joku, ja sitten tämä on kuitenkin, niin kuin, että tämä ei ole sitten, niin kuin, että kun tämä on niin kuin, siis silleen, ei niinkään vientiä, että näitä vientiyhtiöitä mulla tässä nyt ei ole yhtään, koska niin kuin tämä pelkään, olen pelännyt tätä kauppasotaa hyvinkin pitkään, ja nyt se on niin kuin iloisesti käynnissä, joten niin kuin mulla on tällaisia, mitkä jää sitten pystyyn niin kuin sen jälkeen, kun muureja pystytään enemmänkin, että se on niin kuin, että sitten palataan syklisiin, kun se kauppasota on niin kuin kuumimmillaan, että se ei ole niin kuin mitenkään välttämättä vielä, että minä en lähde betsaamaan sen puolesta, että Trump tekee Kiinan kanssa
sovun vaalien alla, koska siis se Kiinan kanssa sopu vaalien alla, niin sehän tulee vähän siis sille ikään kuin myöhään. Hmm. Että ei se siis kerkeä sitten taas, kun nämä tällaiset kauppasodat niin vaikuttaa hitaasti, kun ne koskee vain hirveän pientä osaa taloutta kuitenkin, niin kuin Amerikassa erityisesti, että siellä niin kuin siis, että siellä on niin jotain keskenään, että ei siellä ole passiakaan juuri kenelläkään, niin kotimarkkinat ratkaisee talouden. Meillä taas on sitten täällä Suomessa vähän toista. Että nämä on niin kuin silleen puolustuspelillä kauppasotaa peläten valittuja lappuja, mutta omalla rahalla kuitenkin äänestettyjä. Että, ja siis lukunottuna tämä Suomi ja Neo ei ole tietenkään, nämä on niin kuin siis silleen aggressiivisia, mutta että hyvin pienellä rahalla. Joo. Oikeastaan haluaisin kysyä sulta laajemmin sijoittamisesta ja nimenomaan aktiivisesta kaupankäynnistä. Eli osakesäästötilin sisällä ei tule pääoman lukkiutumisvaikutusta. Sä voit vaihtaa hevosta piittaamatta veroseuraamuksista, joita ei välittömästi tule. Miten pitäisi suhtautua tappiolla myymiseen? Pystytkö sä yhtään lohduttamaan sijoittajakansaa, että paljonko menestyvä aktiivisijoittaja tekee niin kuin riveistä tappiota ja paljonko on voittoja? Että riittääkö se, että yli puolet on voitollisia ja tappiot pidetään sitten tietyssä rajassa? Ja tappioitakin täytyy tulla. Tulee väkisin siis, että se niin kuin mitään kauppaa tee, jos et tappiolla koskaan myy, mutta kyllä kaikki niin kuin mukaan lukien meni on silleen selkeästi sanotaan, että myydään niin kuin vähän liian passiivisesti myydään tappiolla. Että kyllä se tappiolla myymisen kynnyksen ylittäminen niin on siinä aina joka kerta itsellä niin kuin siis silleen pakottamista. Että ei se ollenkaan niin helppoa kuin vähän kevennellä hyvillä tileillä. Mutta kyllä se, niin kuin siis se täytyy siis, että minä en kannata niin kuin sinänsä mitään, kun minä olen niin fundajätkä, niin minä en kannata sitä, että laittaa jotain kirjata stop-losseja, vaan se nimenomaan pitää seurata sitä, että miten maailma muuttuu. Ja se maailma muuttuu sitä, että jos se kurssi laskee, niin nimenomaan mieluumminkin, kun sitten niin kuin, käyttää sitä stop-lossia, niin sitten noin niin kuin kyseenalaistaa ne aikaisemmat ostoperusteensa ja katsoa, että mitä minä olen tässä mahdollisesti ymmärtänyt väärin. Ja sitten jos keksii sen, mitä on ymmärtänyt väärin, niin sitten kyllä todellakin realisoida se. Tässähän on niin kuin se, että tässä osakesäästötilissä, kun on se 50 000 käppi, niin tässä olisi siis silleen onnetonta hävittää esimerkiksi puolet tai 4/5 siitä ja sitten sinne ei saa koskaan lisää rahaa. Noin niin kuin, siis ainakaan, sanotaan nyt näin, että ainakaan tämän hallituksen aikana sinne ei saa yli 150 tonnia laitettua. Mutta että siihen nimenomaan aktiiviseen kaupankäyntiin tämä sopii erinomaisen hyvin, koska se voi tehdä päätökset veroja miettimättä. Että se verojen liiallinen miettiminen, niin se kyllä on monella sijoittajalla suurena ongelmana. Että sellaiselle, tämä sopii niin kuin just sellaiselle, tämähän olisi niin kuin täydellinen traderille. Sellaiselle agrotraderille, joka niin kuin tekee ikään kuin päiväkauppaa tyyppisiä operaatioita, mitä me en ole. Että mä oon niin kuin siis silleen keskipitkä aikavälin sijoittaja, joka niin kuin katsoo päivä kerrallaan ja vähän keventelee, vähän tekee average downia ja tälleen. Mutta se sopii se siihenkin oikein hyvin, koska niin kuin ei tarvii sitten miettiä sitä, että heittää, että pitäisikö tässä nyt sitten pitää tämä kuitenkin, kun tässä on nyt tämä hankintameno olettamakin jo kohta tulee ja että, tai tällaista, että, niin, että kyllähän tämä nyt on niin kuin ylihintainen, että tämä lappu on niin kuin 10, mutta toisaalta kun menee siitä 10 menee 2 € veroihin, niin ei tee mieli myydä. Että, kyllä tämä niin kuin, no, nimenomaan, jos sijoitusperspektiivi on mikään muu kuin, niin kuin tyyliin 10 vuotta, tai sitten se, että voi tehdä myöskin kauppaa, niin ei tämä silloin ihan niin näppärä olekaan, mutta että jos on todella oikeasti pitkän aikavälin sijoittaja tai sitten oikeasti käy kauppaa, niin tämähän on siihen oikein erinomainen tuote. Tuohon keskihinnan alentamiseen tarttuisin vielä. Sehän on monelle korvien välissä helpottava tieto, että jo tappiolla olevaa ostaa lisää, niin ei tarvitse niin kuin heti myöntää sitä aiempaa tappiota, vaan
mahdollisen käänteen jälkeen sitten pääsee nopeammin omilleen ja sitä kautta voitolle. Mutta tulkitsenko oikein, että keskihinnan alentaminen kannattaa siinä tapauksessa yleensä, jos yhtiön se fundamentti ei ole muuttunut, mutta taas heikentyvää fundamenttiin keskihinnan alentaminen ei ole useinkaan fiksua? No, tämä on aika itsestäänselvyys, että heikentyvää fundamenttiin keskihinnan alentaminen on itsemurhaa. Se on selkeää, että se täytyy olla niin kuin varma siitä, että tämä on vaan niin kuin tätä random walkia tai jopa, joskus jopa keksii syyn, että miksi tämä on, että amerikkalaiset rahastot painaa hinnasta välittämättä, mikä on ihan usein arkipäivää tuolla, että se on se hinnanlaskun syy, eikä niinkään, tai se, että toimialalla tapahtuu jotakin, vaikka sulla on solidi nitseyhtiö sillä toimialalla, niin se kurssihan tulee kuitenkin alas. Tämä ei ole niin kuin mun sektorin mielestä mukana. Se tulee sektorin mukana, sektorin niin kuin siis sellainen sektoria ikään kuin parempi tai alhaisemmin arvostettu, niin tässä nämä on ostoperusteet, mutta sen sijaan, että se yhtiö niin kuin osoittautuu huonommaksi, kurssi laskee ja sitten sitä myöten rupeaa alentamaan keskihintaa, niin se on kyllä niin kuin siinä on kyllä sitten niin kuin vetämässä narua kaulaa pikkuhiljaa. Eli kurssimuutokselle ei itsessään kannata ohjaavaa vaikutusta antaa, vaan sen taustalta pitää se syy etsiä, että kuka myy, miksi myy ja löytyykö se syy sitten yhtiön fundamenteista ja näkymistä kenties. Kyllä, ja oikeasti oikeasti pitäisi se hankintahinta kokonaan unohtaa. Että se on mahdoton, siis sanoisin, että se on lähestulkoon mahdotonta, paitsi siis niin kuin ihan supertreidereille. Niin kuin se on psykologisesti mahdotonta, mutta silti siihen pitäisi pyrkiä siihen kohtaan, että se nyt on kuitenkin niin kuin olennaista, että tähän kun tulee uusia sijoittajia, niin on tämä, että se ei se kurssimuutos itsessään ole peruste tehdä mitään, vaan että pitää sitä syytä pohtia, että se, että Nokia oli 50 vuonna 2000, niin se ei tarkoita sitä, että se on 3 euroon buy. Jos se on buy 3 euroon, niin se johtuu jostain muista syystä kuin siitä, mitä se oli 19 vuotta sitten. Vielä Aki, yksi kysymys. Moni miettii, että kun tammikuussa pystyy sitten pääomaa siirtämään osakesäästötilille, tilille, niin lähteekö sitten täysin panoksin heti liikkeelle, kun nyt on kuitenkin kauppasotaa, on brexittiä, on kaikenlaisia pakotteita, Keski- ja Etelä-Euroopan pankkeja, on raketti- ja pyssymiehiä ympäri maailmaa ja on myös Suomen talouden haasteita. Niin kannattaako odottaa, että näitä haasteita vähitellen tippuu pois vai onko koko osakesäästötilimalli jo kuopattu siinä vaiheessa, kun nämä haasteet on hävinnyt? Ei missään tapauksessa. Siis, että eihän kyllä nyt, siis, että vaikka minä saarnaan tehottomista markkinoista, niin onhan nähnyt nämä markkinat niin jossain määrin kuitenkin tehokkaat. Että kyllä täällä tiedetään, että Brexit on tulossa, kauppasota on käy kuumana, Suomessa eletään velaksi. Niin kyllä nämä on ihan sijoittajilla silleen, ne ei ole silleen, niin kuin, että ai katos vaan, että kyllähän se ei ole valuaatiossa näkyy. Että, ei siis, että sanoisin, että joka tapauksessa, siis, että riippuu nyt vähän millä riskiprofiilla lähtee liikenteeseen, että nuori ja tämänikäinenkin Aki pyysin laittaa sinne kaikki rahat, mitä pystyy heti. Sitten toki eihän sitten siis niin kuin, välttämättä kaikkea ei, siis puhutaan siitä, että ostetaan heti. Sitten tietysti vähän varovaisempi kaveri voi sitten ajallisesti hajauttaa sen ostonsa, mutta se on niin kuin, että jos sitten käykin sitten niin, että se kauppasota vähän niin kuin ikään kuin peruuntuu. Ja jopa niin kuin niinkin hassusti, että kun sanotaan, että se kauppasota on ehkä se tärkeä fundamentti, joka tässä niin kuin voi oikeasti muuttua merkittävästi, se peruntuu noin, niin, kuin, niin silloin on menettänyt 10% nousua, jos on niin kuin ollut aikeissa lähteä ottaa jotain konepajaa sieltä, niin kuin, että odottelen tässä, kunhan kun tämä tilanne on ohi, ne muutkin tietää sen ohi ja kurssit on monta kymmentä prosenttia näissä vientifirmoissa ylempänä hyvinkin nopeasti, että aloittaa kannattaa heti sitten niin kuin, mutta varovaisuuden nimissä pienemmällä riskiprofiililla ajelevat, niin voivat hyvinkin niin kuin sitten ottaa menee sisään osissa, että voi mennä sisään osissa ja eikä tarvitse mennä sitten välttämättä edes sitten halvemmalla, vaan katsoa sitä tilannetta eteenpäin, että hyvä, jos tilanne on parempi, no hinnat on vähän kalliimmat, mutta voi mennä sisään sitten niin kuin vähän kalliimmallakin, mutta että siinä on myöskin sitten vaihtoehto, että pääsee sisään
pääsee sisään halvemmalla. Mutta että se on niin olennaista siinä osakesäästämisessä, niin tärkein päätös on tämän osakesäästötilin ja muutenkin kanssa on se, että se pitää aloittaa. Näihin sanoihin kiitos kaikille katsojille ja erityisesti kiitos Aki Pyysin. Kiitos.